Jeesus saatana! Vittu tuu! Jottaa saatanaa muka! Ei mikään tee saatanaa pohtuuelu! Jäi saatanaa jääntyy vaan tällä, kun ei vittu tuu saatanaa! Tulisi ite laittamaan saatanaa huoltoukoon! Keksinneet saatana. Kata, ei sovi tuohon lähtetä, kun saatanaan saatana. Voi Jeesus, miten laitetaan. Saatana sitä pitää kiinni. Tänään päin vittua. Ei. Voi vittu, tää alkaa kyllä vituttamaan. On tämä saatana. Vaihan kaapeli, vaihan boksi, saatana itekään eivät tiiä. Ei vittu, ihan tyhjää hommaa vain teetä tämän, ihan saatana. No viimaa pitää juua, ei niin saatana tämä, on tämä kyllä työmaa, saatana. Vittu, se on ainut tämmöstä taistelua, saatana. Ei vittu, se on joku kirjaus tässä työmaassa, kun se on. Ei saatana kyllä onnista täällä. Aina saatana kauhea tappelu ja taistelu sen koneiden kanssa. Saatana! Ei tätä saa. Ei jumalauta.